Tämä podcast käsittelee kaikkea ja sitä, miten kaikki on nuketeatteria. Ja kun puhutaan kaikista, on kaikki myös otettava huomioon. Jakso 24. Nukahtaminen. Nukahtaminen on fyysistä teatteria, jossa omasta kehosta tulee siirtymä esine kohti jotain, mistä emme tiedä mitään. Jos tämä esitys esitettäisiin tavallisessa teatterissa, ihmiset katsoisivat sitä kääntämällä päänsä poispäin näyttämöstä. Ei siksi, etteivät katsojat kestäisi tapahtumien katsomista, eikä myöskään siksi, että se aiheuttaa pahaa mieltä tai sitäkin pahempaa katumista. Ei. Tässä esityksessä katsojat kääntäisivät päänsä poispäin, jotta voisivat itse nähdä sen, mikä esityksessä on olennaista ja josta emme tiedä mitään. Koska tätä yleensä esitetään muissa tiloissa kuin teatterissa, eikä ole tavallista katsomoa, jossa hyvän tavan mukaisesti voisi katsoa sivuun. On monille tullut tavaksi ummista silmänsä tai jopa räpäyttää silmiään niin hitaasti, että aika silmien avaamisjaksojen välissä on niin pitkä, että katsoja on jo unohtanut viimeksi näkemänsä. Näin ollen esityksen roolihahmoista, lavastuksesta, juonesta tai edes alkukohtauksesta emme tiedä yhtään mitään. Tavallisten esitysten katsomisen ehto on kännykän käytöstä luopuminen. Nukahtaminen esityksessä katsojat luopuvat tietoisuutensa hallinnasta. Samoin kuin kännykkä, myös tietoisuuden hallinta varastaa jatkuvilla päivityksillään huomiomme läsnä olevasta, siitä, mitä tapahtuu tässä ja nyt, mikä on teatteritaiteen ydin. Mutta toisin kuin tavallisessa teatterissa, nukahtaminen esityksessä luopumisen prosessi on jo koko esitys. Hartaimmat teatteriystävät jopa yhdistävät näiden kahden esitysten luopumiset. He ostavat lipun tavalliseen esitykseen, luopuvat ensin kännykänsä käytöstä ja pian sen jälkeen luopuvat myös tietoisuutensa itsehallinnasta, eli nukahtavat. Samasta syystä, josta teatteriesitykset kääntyvät huonosti videotaltioinniksi, tätäkin esitystä on mahdotonta taltioida tuhoamatta sen taiteellista arvoa. Samasta syystä emme oikein pysty arvostelemaan nukahtamisesitystä ja voimme vain todeta, ettemme tiedä siitä mitään.